Mutta sitten Santeri Paloniemi jo radalla. Ihan startista lähtien ei ohjaaja päässyt mukaan, mutta nyt Paloniemen matkaan. Ja alkuosa tuottaa hänelle edelleenkin vaikeuksia, kuten ensimmäisessä laskussa. Eli hän on menettänyt jo tuon 30 etumatkansa Zampaan nähden tässä alussa. Tuli kuitenkin lopun hyvin, joten nyt toivotaan sitten samaa. Mutta kyllä vähän on vaikeuksia nyt keskipätkälläkin Paloniemellä, jotta hän pystyisi tuota eroa. On pystynyt kuitenkin hyvä vauhtia riittänyt silti sopivasti niin, että 800 hän johtaa. Ja nyt pitäisi todellakin kärkipaikkaan sitten maalissa laskea. Hyvin tulee vauhdikkaasti Paloniemi tämän radan lopun. Hyvin sai rytminsä vielä kasaan Santeri ja näin Paloniemi maalissa, mutta taipuu sitten lopussa Adam Zampalle 14 sadasosalla. Eli menee kisassa tässä vaiheessa kakkoseksi. Näin kuusamolaisella.